Hei, mä oon Baba Fagerström ja edustan 7 tähden liikettä. 7 tähden liike on 2018 perustettu Paavo-Väyrysen puolue. Ja se 7 tähden liikkeen teesit oli hyvin lähellä. Saanko mä näyttää sulle jotain? Varmasti yllätys, mutta siinä on ne mulle tärkeät asiat. Ja sieltä lähtee tosiaan number one on lapset, nuoret ja vanhukset. Niiden asioihin pitää ehdottomasti saada parannusta. Ja sitten on mun mielestä, mä korostan yhä edelleen tätä haittamaahanmuuttoa. Koska mun ei varmaan tarvitse pitää esitelmää, me kaikki tiedetään mistä on kyse, joka on haittamaahanmuuttoa. Ja jotta me pystyttäisiin enemmän hoitamaan näitä, se saataisiin taas turvallisuutta tänne meidän kadulle. Sellaista, missä mä oon itse nuoruudessa elänyt. Niin sen takia meidän pitää vähän niin kuin näitä. Nää on mulle niitä. Toki on paljon muita tärkeitä asioita, mutta nää on ne, mihin mä jos äänestää minua, niin mä en voi antaa mitään lupauksia, että mä teen näin, koska siitä kukaan yksi ihminen ei pysty. Mutta sen mä voin luvata, että mä todellakin tuun tekemään parhaan, mutta yhdessä me voidaan vaikuttaa. Mutta sen lupauksen mä voin antaa, että mä tuun tekemään kaikkeni näiden asioiden puolesta.